Tervetuloa kuuntelemaan Terapiassa podcastia. Ihminen hakeutuu terapiaan saadakseen apua tuskaansa tai mielekkyyden tai merkityksen katoamiseen elämässään. Hän tulee terapian reppu täynnä tavaraa ja tätä aletaan yhdessä käydä läpi. Terapiassa podissa pääset kurkistamaan syvälle psykoterapian ytimeen, niin terapiatutkimuksen kuin terapian käytäntöihin. Terapiassa podin taustalla on WithHealth-terapiatalo. Terapiassa podi emännöin minä, eli Kati, Katre Kanninen. Olen kognitiivis-analyyttinen psykoterapeutti, psykoterapeuttikouluttaja ja psykoterapiasta väitellyt psykologian tohtori. Lämpimästi tervetuloa Terapiassa podiin, jossa meillä on aiheena haastavat ihmissuhteet töissä. Siellä missä on ihmisiä, on yhteyttä. Ja siellä, missä on yhteyttä, on yhteyden katkoksia. Myös työpaikoilla. Vuorovaikutuksessa tulee aina rikkoja ja katkoksia, ja sehän ei ole se ongelma sinänsä, vaan se, löytyykö yksilöiltä ja tiimeiltä taitoa selvittää sitä, mitä on tapahtunut, ja päästä niistä eteenpäin. Ja tämä paljon määritteleekin sitä, että onko työ tie kukoistukseen, käpertymiseen vai kenties kovettumiseen. Mutta tänään mulla on vieraana aivan ihana ystävä, kollega, psykologi Ilona Rauhala. Lämpimästi tervetuloa. Kiitos, ihana olla täällä sun vieraana. Mä luin sitä sun uutta kirjaa ennen kuin sä tulit tänne. Se oli todella ihana yhteys avainjohtamiseen ja sä puhuit just yhteydestä. Joo. Mun lempi aiheita. Niin. Se on ja varmaan meille psykologeille monille semmoinen lempiaihe ja se tuntui tärkeältä nyt sitten. Meillä oli siinä niinku kirjoittajatiimissä sitten mun lisäksi, siinä oli teologi Ira Lange ja ekonomi Kimmo Kääriä ja sitten tekniikan tohtori Iikka Virkkunen. Niin oli tosi mielenkiintoista itsellekin sit tutkia sitä yhteyttä vähän niinku eri näkökulmasta eikä pelkästään sitten siitä psykologisesta näkökulmasta ja niistä näkökulmista, mistä itse sitä on tottunut katselemaan. Joo, se varmaan tekikin siitä kirjasta niin kokonaisvaltaisen lukuelämyksen. Joo. Mut mitä, Ilona, jos sä mietit, niin milloin sä oot kokenut hyvää yhteyttä työssä tai millaista tuntuu, kun on yhteydettömyyttä? No siinä olikin kaksi isoa kysymystä. Eli jos mä aloitan siitä yhteydettömyydestä, niin kyllähän se yhteydettömyys on semmoinen yksinäinen tila, jossa niin kuin ehkä kaipaa, että olisi hyviä kollegoita tai olisi jotenkin niitä ihmisiä, joiden kanssa olisi samantyyppistä ajattelutapaa tai joiden kanssa voisi jakaa sitä samaa arvomaailmaa. Ja itse olen kokenut sitäkin. Ja olin toki sitten pitkään myöskin yksin yrittäjänä, sitten ei ollut sitä omaa niin kuin kollegaverkostoa ja silloin huomasin, että toisaalta siis se sopi mulle elämäntilanteeseen johtuen, että oli näin, mutta kyllä mä kaipasin sitä tiimiä ympärille. Ja nyt sitten kun on OK-vitosessa kollegoita ja tiimiä ja koen, että on tosi hyvää yhteyttä kollegojen kanssa, niin se on tosi ainutlaatuista. Se on jotenkin semmoista niin kuin kokemusta, että syvästi kokee, että ne ihmiset on sun puolella ja että saa näyttää itsestä. Ei tarvitse jotenkin pienentää itseään. Mulla ainakin on ollut jotenkin paljon sellaista kokemusta, että se yhteydettömyys on myöskin sitä, että on niin kuin pelännyt, että on liikaa joillekin ihmisille, että on jotenkin pitänyt pienentää itseään, niin nyt tuntuu hirveän hyvältä, että on ympärillä sellaisia kollegoita, joiden seurassa ei tarvitse pienentää. Ja me sanotaankin usein toisillemme, että tämä ei ole mikään pienentämisbisnes. Että siinä vaiheessa, jos me niinku ruvetaan toisiamme laittaa johonkin lokeroon, niin että meidän pitää sitten niinku älähtää. Ja se on myöskin sitä, että siinä saa olla myöskin keskeneräinen, että emme kukaan olla täydellisiä. Ja meillä on huonoja päiviä ja meillä on tilanteita, jossa me ehkä reagoidaan huonolla tavalla tai ei reagoida hyvällä tavalla. Ja että on myöskin semmoista anteeksiantoa ja semmoista pitkäjänteisyyttä. Mutta kuitenkin niin kuin sopivassa määrin, että eihän me, kyllähän me työelämässä ja työpaikoilla aina on hyvin tarpeellistakin, että me osataan säädellä itseämme ja tavallaan, että työpaikka ei ole kuitenkaan perhe, että ne yhteydet ei ole samanlaatuisia, mitä perheyhteydet.
Olipa ihania ajatuksia. Mä tunnistan, että yksi syy mulla aikoinaan perustaa tämä terapiatalo oli nimenomaan se kokemus siitä, että mä olin jossain paikassa, mutta musta tuntuu, että mä aloin näivettymään, kun siellä ei ollut sitä yhteisöä, vaan oli erillisiä yksilöitä. Että mä koin, että ihminen voi parhaiten silloin, kun hänellä on myös nimenomaan tämä jonkunnäköinen kannatteleva ja samanmielinen, joku sellainen raamittava yhteys. Ja joskushan se voi olla sitäkin, että kun tänä päivänä tietysti paljon niin kuin pohditaan sitä, että mitä hyötyä on mistäkin ja varsinkin kun nyt tehdään paljon etätöitä, niin pohditaan paljon sitä, että mitä hyöty on siitä, että me tultaisiin vaikka toimistolle ja nähtäisiin toisiamme. Niin kyllähän se yhteys on myöskin sellaista, että meidän on lyhyellä tähtäimellä vaikea laittaa sormea sen päälle, että mikä hyöty siitä on niin kuin suoranaisesti. Mutta kyllä me tunnistetaan sitten se, että jos meillä ei ole sitä hyvää yhteyttä, niin se alkaa pikkuhiljaa niin kuin syömään ja se alkaa, niin kuin sä sanoit, näivettämään. Et yhteys on jollakin tavalla niin kuin fundamentaalisella tavalla niin kuin semmoinen ihmistä ravitseva. Meidät on luotu yhteyteen ja me tullaan ravituiksi yhteydestä. Et se on vähän niin kuin hyvä ruoka tai hyvä lepo tai liikunta. Et se on jotenkin terveellistä meille, että me ollaan hyvässä yhteydessä ja sitä ei pitäisi mun mielestä ajatella vain niin kuin hyötynäkökulmasta. Sitten mä jäin miettimään sitä, että kuinka moni ihminen mun terapiassa, nainen, ei tule mieleen yhtään miestä, joka olisi sanonut sitä, että mä oon liikaa. Mutta että näyttää siltä, että jotenkin Suomessa edelleen se on naisille aika tyypillinenkin kokemus, että onks mä jotenkin liikaa, viekö mä liikaa sitä tilaa. Toi oli hyvä, kun sä sanoit, että onko se, itsekin rupeaa nyt oikein miettimään, että onko se tosiaan niin, että sen kuulee useimmin naisilta. Ja nyt kun mä niin kuin nopeasti mietin, en ole tehnyt mitään tilastoa tästä, mutta kyllä joo, ehkä en tunnista helposti, että muistaisi, että joku mies olisi sanonut, on saattanut sanoakin. Mutta se voi olla niin kuin tämmöisten ekspressiivisten naisten kokemus, että jos on vaikka hyvä ilmaisemaan itseään tai nopea tai semmoinen, niin kuin, että on halua tuoda omaa näkemystä esille, niin varmaan moni on sitten saanut siitä palautetta, että joku on sanonut siitä, niin mehän ollaan sitten hyvin nopeasti semmoisia, että jos me saadaan palautetta, että voisit vaikka olla vähän hiljempaa tai puhua vähemmän tai tuoda vähän vähemmän sun näkemyksiä esille, niin sittenhän me ollaan hyvin nopeita niin kuin nielasemaan se palaute ja ikään kuin siitä tulee meille semmoinen uskomus. Jo kerta voi riittää siitä, nimenomaan, että ihminen oppii. Kyllä. Mutta me ollaan saatu hei aivan ihania kysymyksiä jälleen, kiperiä, ja mä oon yrittänyt niitä ryhmitellä ja löytää näille sopivaa paikkaa ja uskon, että Ilonalla on paljon kokemusta näihin, että Ilona on tietysti sen lisäksi, että on psykologia, joka on erityisesti kiinnostunut muutoksesta ja johtamisesta, suorituskyvystä, niin hänellä on myös paljon erilaisia terapeuttisia koulutuksia. Mutta yksi, mitä Ilona melkein, missä tuossa puhukin näistä eri rooleista, että yksi kysymys, mikä me saatiin, oli tällainen, että mihin vedetään se raja, kuinka paljon töihin tuo itsestään ja siviilipersoonastaan? Miten paljon työkaverit on vaan työkavereita, joiden kanssa tehdään työt ja that's it? No tossahan me ollaan jonkin verran tietysti yksilöllisiä ihan sen suhteen myöskin, että jos ajattelee tämmöistä niin kuin ekstroversi-introvertti-skaalaa, niin tavallaan, että kuinka paljon meillä on tarve olla avoin ja kuinka paljon meillä ei ole siihen tarvetta. Että ensinnäkin siihen haluaisin sanoa, että ei tuohon ole olemassa mitään sääntöä. Joillekin se on hirveän tärkeää voida jakaa tosi paljon omasta niin kuin vapaa-ajastaan ja jollekin ei ole siihen yksinkertaisesti tarvetta. Ehkä sitten taas toisaalta se, että jos me tuodaan niin kuin kaikki meidän niin kuin henkilökohtaisuustyöhön, niin se voi tietysti häiritä niitä työsuhteita. Että pitäisi muistaa, että työpaikka ei kuitenkaan, niin kuin mä sanoin aikaisemmin, että se ei ole perhe, se ei ole myöskään mikään terapiasuhde. Se ei ole ehkä semmoinen, missä se ei välttämättä palvele sitä työtä, että me niin kuin ventiloidaan ihan kaikki, mitä meillä on henkilökohtaisesti menossa. Mutta toisilla on siihen isompi tarve. Ja sitten taas toiset ei ole siihen tarvetta. Mutta sitten jos ei yhtään avaa kenellekään työkaverille tai kollegalle sitä, että kuka sä oot tai
vähän niin kuin sanotaan, että kenes tyttäriä tai kenes poikia tyyppisesti, että mistä sä oot kotoisin tai mitä sä harrastat, niin voihan sekin olla vähän niin kuin etäännyttävää. Ja sitten mä ajattelin, että se on mun mielestä outo ilmiö, että jonkin verran esihenkilövalmennuksissa on viime vuosina kuullut sellaista kysymystä, että enhän mä voi kysyä ihmisiltä, että mitä kuuluu, koska enhän mä saa kysyä niiltä mitään henkilökohtaista. Ja mä itse pidän sitä hyvin luotaan työntävänä niin kuin ajattelutapana, että me ei saataisi kysyä töissä, että mitä sulle kuuluu. Ja mun mielestä meidän pitää kysyä se kysymys, mutta toki jokainen niin kuin sitten itse miettii, että mitä siitä omasta kuulumisesta haluaa jakaa. Ja mutta kyllä mä sitten joskus olen sanonut, että jos ihmisellä on joku tosi paha kriisi menossa vaikka, niin sitä kannattaa ehkä vähän säädellä, että kenelle siitä puhuu just silloin, kun on kriisin silmässä. Joskus siitä voi olla tärkeää, että siitä sanoo vaikka esihenkilölle tai jollekin, että se joku henkilö tietää ehkä syyn, että minkä takia vaikka on väsyneempi tai miksi pitää lähteä aikaisemmin tai jotakin tämmöistä. Mutta sitten jos sitä hirveän isosti sitä omaa kriisiä siellä ventiloi siellä työyhteisössä, niin se saattaa myöskin sitten ruveta vaikuttamaan toisten ihmisten niinku suhtautumiseen sinuun, että ne saattaa ruveta katsomaan, että no niin, että sekin on nyt niin huonossa hapessa ja ihan sen niin kuin tavallaan, että ihmiset saattaa ruveta miettimään, että voiko sen arviointikykyyn luottaa ja tämän tyyppistä. Mutta tietysti työyhteisöt on niin kuin erilaisia. Tosi erilaisia. Että missä se on nimenomaan hyvä, että sä jaat, että nyt mulla on tosi vaikea elämäntilanne menossa ja tilanne on näin. Ja sitten taas toisen tyyppisessä työyhteisöissä niin voi olla hyvä niin kuin miettiä, että kannattaako sitä just silloin niin kuin tuoda. Mutta näihin ei ole olemassa mitään sääntöä, vaan jokaisen pitää se niin kuin arvioida siitä, että mikä sopii itselle, minkä tyyppinen se kulttuuri on, kuinka paljon siellä on sellaista niin kuin psykologista turvallisuutta ja luottamusta. Että jos mä ajattelen vaikka mun omaa tiimiä, niin me jaetaan ihan kaikki. Ja me tiedetään todellakin hyvin tarkkaa toisistamme erilaiset kriisitkin, mitä on menossa ja mitkä just tällä hetkellä kuormittaa. Ja mä ajattelen, että mulle itselläni niin se on turvallisuustekijä, että mä tiedän, mitä mun kollegoille kuuluu ja että he tietää, mitä mulle kuuluu. Mutta se ei ole joka paikassa itsestään selvää, että se olisi hyvä asia. Kyllä. Mä mietin sitä, että me saatiin myös tosi mielenkiintoinen kysymys ja mikä onkin hyvin terapeuttinen kysymys. Et miten varhaislapsuuden vuorovaikutussuhteet näkyvät myös työminnässä? Ja mä ajattelen jotenkin, että psykoterapeuttina mä näen tosi paljon sitä, että miten ihminen tuo itsensä jokaiseen tilanteeseen. Että vaikka meillä voi olla eri rooleja ja työrooleja, mutta kuitenkin se varhainen vuorovaikutus, se miten meitä on hoivattu ja kannateltu ja kohdattu, sehän on meissä ihan solutasolla. Ja jotenkin se, että kun me tullaan uuteenkin ihmissuhteeseen, jatkuvastihan me kannetaan mukana sitä tiettyä sellaista tulkinta-apparaattia siitä, että miten, millainen maailma on, onko se hyvä vai paha vai minkälaisia ihmiset on, voiko siihen luottaa vai onko ne jotenkin ennakoimattomia ja miten muut kokee mut, onko mä arvokas itsenäni vai onko mä arvokas ainoastaan suoritusteni kautta. Ja tämän kanssahan me mennään. Kyllä. Ja ne niin kuin vaikuttaa sieltä sitten, jos ajattelee niin kuin näitä tällaisia kiintymyssuhteissa, olet varmaan parempi asiantuntija niin kuin kiintymyssuhteissa kuin minä, mutta ylipäätänsä, että jos me ajatellaan niin kuin sitä, että ollaanko me turvallisesti kiinnittyneitä vai turvattomasti tai ristiriitaisesti, niin varmasti vaikuttaa. Ja sitten samanaikaisesti kuitenkin mä oon törmännyt myöskin siihen, että tavallaan kaikki ne, mitkä aktivoituu meillä kiintymyssuhteissa, niin ne ei välttämättä automaattisesti sit aktivoidu niissä niin kuin työelämän suhteissa, koska niissä työelämän ihmissuhteissa ei ole kiintymystä. Eli ihminen saattaa olla hirveän paljon parempi säätelemään itseään niin kuin niiden kollegojen kanssa kuin mitä sitten on vaikka kotona. Ja, tai toisinpäin, että saattaa olla, että kotona on jotenkin kokee sitä turvaa ja on niin kuin kaikki on hyvin ja sitten taas niin kuin työpaikalla voi olla, että se käyttäytyminen on toisenlaista. Että ne ei aina mene niin kuin kaikki yksi yhteen, koska siihen vaikuttaa äärimmäisen paljon sitten kuitenkin myöskin
meidän älykkyys ja sitten kyllä. se meidän koulutus, vähän niin kuin se kulttuuri, mihin me ollaan kasvattu ja myöskin se, että mihin me ollaan niin kuin totuttu ja minkälainen käyttäytyminen ikään kuin, minkälaisia malleja me ollaan saatu siihen käyttäytymiseen niin kuin työelämän puolelta. Mutta toi, mitä sä sanoit, että noi tommoset niin kuin syvät asiat, just että koenko mä maailman turvallisena kyllä. tai turvattomana paikkana tai ennustettavana tai vai tosi niin kuin hazardina. Eli kyllä niissä on niinku trendejä. Joo. Sitten mä mietin sellaista ihanaa klassikkotutkimusta, jonka viitteen on kadottanut. Muistan hyvin, mitä siinä oli. Ja siinä oli tutkittu tällaisia eri kiintymysmallin omaavia ihmisiä. Kytketty ne kaikki fysiologisiin mittareihin ja kyseltiin niiltä tällaista adult attachment interview-haastattelua ja vaikeita intiimiä kysymiä lapsuudesta. Ja samanaikaisesti sitten seurattiin sitä, että miten nämä ihmiset reagoi ja sitä, kuinka paljon he tiedosti niitä omia reaktioitaan. Ja kun etäännyttäviltä ihmisiltä kysyttiin, että miten sä voit ja mitä sussa tapahtuu, kun kysyttiin näitä haastavia kysymyksiä. Ei mitään, ihan fine, ei mitään tunnu missään. Ja mittarit veti täysin punaisella. Niin. Ja tässä on tietysti tällaisia asioita, että jos se yhteys on jotenkin katki itsen ja oman kehollisuuden ja omien tunteiden välillä, niin silloin tietysti on suurempi riski vaikkapa uupumukseen ihan työssä. Niin, juuri näin. Joo, ja niin kuin sä sanoit, että mä uskon, että sä oot vielä parempi niin kuin asiantuntija noista, että miten nämä kaikki vaikuttaa siellä työelämän puolella, koska me ollaan kokonaisuus ja kaikki, mitä me ollaan koettu, niin me kannetaan sitä koko ajan läsnä. Ja sitten toisaalta meillä on hyvin erityyppisiä myöskin niitä korjaavia kokemuksia. Mutta sitten myöskin se, että jos ajatellaan, että kyllähän aina niin kuin eri domeinit aktivoi meissä erilaisia puolia. Kyllä. Että esimerkiksi jos mä ajattelen vaikka mun omaa vanhinta poikaani, niin mä teen hänen kanssa töitä ja hän on meidän tiimissä tällä hetkellä tekee asioita, niin mä huomaan, että hän on hirveän rauhallinen työkontekstissa ja sitten taas niin kuin kotona, eikö niin, niin kuin siinä meidän välisessä kiintymyksessä, niin mä oon niin kuin tottunut, että hän on hyvin niin kuin intensiivinen ja hyvin sellainen, niin kuin, että hän on niin kuin hyvin erilainen. Joo. Ja se on niin kuin jännä katsoa sitä, että mä äitinä hän on niin kuin jäävi katsomaan sitä, että minkälainen työpersona hänelle tulee tulemaan. Ja tietysti hän on vielä niin kuin nuori aikuinen, mutta niin kuin jo huomaan siitä, että ei ne aina mene. Niin kuin se intensiteetti, mikä jollakin saattaa olla siellä henkilökohtaisen elämän puolella, niin se ei välttämättä ole ihan samantyyppistä työelämän puolella ja toisinpäin. Kyllä. Miten siinä kirjassa tosi kivasti kuvasitte taas tätä vaaguskiertäjähermoa ja sen roolia? Mitäs vaagushermo liittyy nyt sitten työelämään? Niin. Meillä on siinä kirjassa sellainen luku, että tavallaan niin kuin yhteyden fysiologia, että yhteys on hyvin niin kuin hermostollista ja vaagushermo ja tai me ollaan tykästytty tähän poluvagaaliseen teoriaan, Borgesin teoriaan. Se, että miksi tämä on niin kuin hyvä ymmärtää, on se, että meillä on kuitenkin se sama hermosto, ollaan me siellä henkilökohtaisen elämän puolella tai työelämän puolella. Ja se ajatus siitä, että niin kuin liittyminen ja yhteys, niin se on myöskin hyvin fysiologinen tila, että silloin kun meillä on se hermosto, eli se vaagushermo niin kuin optimaalisessa olotilassa, niin me kyetään sellaiseen niin kuin yhteyden kokemukseen. Me voidaan kokea, että mä oon turvassa ja mä oon hyväksytty sellaisena kuin mä oon. Ja sitten taas kun me ei olla siinä sosiaalisen liittymisen tilassa, niin siellä on niin kuin ne kaksi suuntaa. Se toinen on se, että me ollaan ylivirittyneitä ja meillä on se sympaattinen hermosto tosi aktivoitunut, niin kuin tämä taistele-pakene-mekanismi. Tai sitten me voidaan olla hyvin tällaisia niin kuin lamaantuneita, jotenkin semmoisia niin kuin passiivisia. Ja se, että se niin kuin hyvä yhteys myöskin molemmin puolin, se kutsuu siihen optimaaliseen tilaan. Ja sen takia niin kuin tänä päivänä se on niin kuin loistavaa, että meillä tulee niin paljon tietoa tästä hermostosta ja se on niin kuin siitä puhutaan enemmän ihan niin kuin arkikielessä, että ymmärretään sitä, että miten tärkeää on ymmärtää sitä oman hermoston toimintaa. Toisaalta pitää siitä huolta, tunnistaa niitä ylivireystiloja tai niitä lamaantumisen tiloja ja ymmärtää sitä, että se hyvä yhteys ja se turvan kokemus, niin se ei ole mahdollista, jos me ollaan niissä jommas kummas niin kuin ääripäässä, vaan se on mahdollista siinä
silloin, kun me koetaan sitä turvaa ja siihen liittyy sitten taas tämä niin kuin psykologinen turvallisuus. Ja et siinä mielessä se yhteys ei ole vain tahdon asia. Että mä haluan, että meillä on tässä nyt hyvää yhteyttä. Et nyt mä haluan, että meillä on tässä hyvää yhteyttä, vaan että se syntyy siitä, että me ikään kuin levollistutaan toistemme ääressä, jolloin se meidän hermosto, kun mä ajattelin, että se vaakushermo. Mitäs meidän hermostossa nyt tapahtuu? Onko meillä nyt yhteyttä? Niin, kun meidän hermostohan koko ajan skannaa, se tekee tätä tämmöistä neuroseptiota tai tämmöistä niin kuin skannausta. Skannaa koko ajan, niin kuin, nytkin mun hermosto skannaa mun niin kuin sisäisiä olotiloja. Tuon, että okei, mä istun vähän kierrossa ja että onko tämä hyvä, niin kuin, että mä istun vähän kierrossa, että mitä se tekee, että se rupeaa vähän kohta tuntuu. Se skannaa niitä sisäisiä elintoimintoja, sitten se skannaa tätä ulkosta ympäristöä ja sitten se skannaa tätä vuorovaikutusta. Ja silloin tavallaan tämä tämmöinen tahdistaminen tai tämä tämmöinen, niin me rauhoitetaan ja meidän sydämen syke ehkä vähän laskee ja hengitys tasaantuu. Katsotaan toisiamme silmiin. Niin siinä tulee semmoinen rauhan kokemus, että okei, Kati on ihan turvallinen tyyppi ja mä voin nyt olla tässä ja versus sit se, että. Niin, mä ajattelinkin, että mitä nyt on sitten ne, mitkä virittäisi sitä meidän vaaratutkaa ja mikä on sellaista, mikä näkyy sit myös siellä työpaikoilla. Niin. No esimerkiksi katsekontakti on sellainen. Eli jos mä niin kuin jotenkin rukaisin tässä haukottelemaan tai katselemaan muualle tai katsomaan tiukan näköisesti. Niin, että meidän kasvoissahan valtavan paljon niitä vaakushermon päitä ja me luetaan toisen ihmisen silmistä, että onko toi sellainen ihminen, johon mä voin luottaa vai onko toi sellainen ihminen, että tois voi tapahtua kohti jotain hazardia. Ja sen takia ihan jo tämä, että miten me työpaikoilla katsotaan toisiamme. Nyt on hyvä sitten niin kuin miettiä sitä, että kun me tehdään paljon etätöitä, ollaan paljon Teamsissa ja onko meillä niitä kameroita päällä ja milloin niitä kannattaa sitten olla. Ja ihan jo pelkästään niin kuin tämä etätyömoodi, niinhän se meitä hirveästi levollista. Esimerkiksi itse mä huomaan, että silloin jos mulla on etäpalavereita, niin mä usein tykkään mieluummin, että otetaan etäpuhelu pelkästään. Koska sitten jos me tuijotetaan sitä ruutua, mutta se informaatio, mitä me sieltä ruudusta saadaan, ei ole hyvää, niin se stressaa tosi paljon. Niin sitten on hyvä miettiä, että kannattaako meidän ylipäätänsäkään olla sen ruudun äärellä. Tai sitten, että jos me ollaan, niin että onko meillä kamerat hyvin sillä tavalla, että me nähdään toisemme. Että siitä tulee niinku semmoinen turvallinen olo. Viime viikolla muuten mä pidin yhtä koulutusta etänä ja oli sellainen syväkuunteluharjoitus. Ja se tehtiin ilman puhetta. Joo. Ja musta tuntui, että siinä sai melkein paremman yhteyden kuin puheen kanssa. Joo. Mä luulen, että ne pienet etäajat häiritsee sen puheen kanssa enemmän. Että silloin kun vaan katsoi toista siitä ruudun kautta ja välitti sitä omaa tunnetilaansa ja toinen vaan tunnisteli ja katsoi ja luki, niin se toimi näköjään melkein paremmin. Joo, ja niitä harjoituksia kannattaa tehdä. Ja mäkin teetän niitä usein just vaikka tämmöisiä pelkkiä silmiin katsomisharjoituksia tai tai juuri sitä, että kuuntelee, kun toinen ajattelee, niin se tekee näkyväksi sen, että kuinka paljon meissä tapahtuu nonverbaalisti. Ja kun me ollaan niin kuin siihen yhteydessä ja myöskin katsotaan sitä, että mitä tuossa toisessa ihmisessä tapahtuu, eikä vain kuunnella pelkästään niin kuin sitä asiaa ja niitä sanoja, niin silloin meidän hermostot voi levollistua siinä. Eli tämä antaisi meille sitä viestiä, että jos meillä on vaikka uusi työntekijä, tuolla just joku kommentoi, että oli uutena työpaikalla tai tietää, että jotakuta hermostuttaa tai itseä hermostuttaa, niin silloin me autetaan parhaiten tätä toista sillä, että me ikään kuin kohdataan todella levollisesti katsella ja kannatellen ja käytetään koko kasvojen lihaksistoa siihen, että mä olen tässä läsnä sua varten. Huomion kiinnittäminen ehkä hengitykseen tai se ei ole tietenkään niin helppoa aina olla tietoinen omasta hengityksestä. Niin itsellä mulla oli aikoina aika paljonkin vaikeuksia jotenkin tutkia hengitystä ja mä jopa ahdistuin siitä. Mutta sitä kannattaa silti tehdä, koska No mitä sä ajattelet, että mikä voisi olla sellainen hyvä tilanne töissä, kun kannattaisi tai voisi tutkia sitä hengitystä? Mitä siitä voisi oppia?
Ehkä se tietysti, jos sitä hengitys tutkii sillä liian tutkimalla, niin kuin mä sanoin, että mua ahdisti aikoinaan, kun no mulla on itselläni silleen, että mulla on musiikkiopistotausta, mä oon soittanut puhallinsoitinta, oboeta ja sitten mä oon joogannut paljon ja monia semmoisia lajeja, missä sitä hengitystä on manipuloitu ulkoa päin. Ja nykyäänkin aika paljon teetetään semmoisia niin kuin hengitystä manipuloivia harjoituksia, niin mulla itselläni ne aiheutti ahdistusta. Mutta sitten kun mä pääsin siihen, että pääsee semmoiseen mahdollisimman niin kuin luonnolliseen hengityksen tilaan, että se ei itse asiassa ole mitään semmoista, että sitä pitäisi, sille pitäisi tehdä jotain, vaan se, että rupeaa vaan tulee tietoiseksi siitä, että minkälaista se mun hengitys on ja huomaamaan, että joskus se hengitys on pinnallista ja sitten joskus on helppo vetää syvään henkeen ja joskus se hengitys on vaan ihan, mutta tavallaan se, että sä kiinnität vaan huomiota siihen. Tai kiinnität huomiota, että hengittääkö toi tuon. Joskushan tulee semmoinen olo, että toinen vähän niin kuin, että pidättääkö ihan hengitystä. Ja joskus, jos meitä jännittää, niin mehän saadaan pidättää hengitystä ja tämmöistä. Niin ylipäätänsä vaan sen huomaaminen, niin se voi olla jo tärkeää. Me saatiin tällaisia erilaisia kysymyksiä, jotka liittyy kollegiaalisiin suhteisiin. Ja tietysti nämä on useimmiten näitä haastavia tilanteita, mistä puhutaan. Mutta tämä on aivan ihana. Mä odotan mielenkiinnolla sun vastausta ja yhteistä vastausta, mitä me tässä keitetään. Että kuinka antaa ja vastaanottaa palautetta rakentavalla tavalla? Ensinnäkin vastaanottaminen rakentavalla tavalla, niin sehän on helppoa. Eli sano vaan, että hei kiitos tuosta palautteesta, vaikka se olisi kiittää siitä palautteesta silloin, kun se tuntuu hyvältä, että me ei tehtäisi sitä, että no enhän minä nyt pitää ja ei. Mä sanon, että hei kiitos toi, ja sanon vaikka, että toi tuntuu hyvältä. Mutta sitten jos me saadaan semmoista palautetta, mikä ei tunnu hyvältä. Mutta. Niin sitten senkin voi sanoa, että kiitos tuosta palautteesta. Sitä ei ollut helppo kuulla, mutta mä jään miettimään sitä. Aikuttaa kuulostaa hyvältä. Niin, olisiko se hyvä? Se kuulostaa tosi hyvältä. Niin? Se kuulosti siltä, että sä nyt kuulit sen ja sä vastaanotit sen, mutta pidät rajaasi. Niin, ja mietin sitä ja palataan. Ja vastaavasti silloin, kun sitä palautetta antaa, niin myönteistä palautetta kannattaa antaa. Eli sanoa vaan ihan, että hei mä tykkään tuosta paidasta tai mä tykkäsin, miten sä teit tuon. Tai toi kysymys, minkä sä esitit äsken, niin se oli tosi hyvä. Et se myönteistä palautetta ylipäätänsä sitä, että sitä vaan kannattaa antaa, eikä miettiä jotenkin, miten sitä antaa. Mutta sitten jos me ajatellaan sitä, kun onko se nyt sitten korjaavaa tai rakentavaa tai negatiivista, mitä termiä me halutaan siitä. Sehän ei muuta sitä, että semmoisen palautteen antaminen ja vastaanottaminen on aina niin kuin vaikeampaa. Niin jotenkin se, että miten siinä vaikeassa palautteessa voisi silti olla sellainen niin kuin hyväksyvä sävy, että se ei tulisi semmoisen niin kuin arvostelun tai kritiikin äänellä. Se vaatii jo aika paljon kypsyyttä. Niin. Ja taitoja. Niin. Minulla oli tämmöinen jos ajattelee, että mä annoin mun kollegalle palautetta siitä, että mä halusin, että hän laskuttaisi vähän nopeammin asiakkaita. Hänellä oli taipumus silleen, että hän saattoi vasta niin kuin 2-3 kuukauden päästä lähettää laskuja. Sitten mä niin kuin mietin, että missä asioissa hän on tosi tarkka. Ja hän on hirveän siisti. Hän on hirveän siisti ihminen ja koti on aina todella siisti ja kaikki on todella siisti. Niin sitten mä sanoin, että miten me saataisiin tämä sun siisteys ja tarkkuus myös tähän laskutusasiaan. Kun musta tuntuu, että kun sä laskutat 2-3 kuukauden viiveellä, niin mulla on vähän semmoinen olo, niin kuin meillä olisi koko ajan likainen vessa. Menikö se perille? Se mulle meni perille ihan kerrasta. Niin tavallaan toi oli paha. Kytkee se johonkin sellaiseen, mikä sille ihmiselle on tärkeää, mutta ilmaista se, että se on sulle tärkeää ja miksi se olisi niin kuin tärkeää. Et koska asiathan ei ole vaan itseisarvolliset, jos me annetaan niin kuin negatiivista palautetta siitä, että voisiko se puhua vähemmän, niin se ei itse asiassa ole, se ei ole hirveän hyvä palaute, koska kenen mielestä puhua vähemmän, niin sitten sä voit sanoa, että mua auttaisi keskittymään paremmin, jos sä sanoisit vähän lyhkäsempiä kommentteja, eks niin?
niin silloin se ei ole määräys, että voiko sä puhua vähemmän, vaan sä kerrot itses kannalta, että se olisi mulle hyödyllisempää. Miksi tämä minua palvelisi? Niin, niin. Miksi se palvelisi, että koska voi olla, että sulla on vaikka vaikea keskittyä, jos joku pitää tosi pitkiä puheenvuoroja. Joo. Mutta palautteethan on hirveän niin kuin monenlaisia, mutta jotenkin se, että siitä vaikeistakin palautteista huokuisi semmoinen hyvän tahtoisuus ja halu auttaa tai että se tulisi siitä niin kuin välittämisestä käsin. No kuulostaa niin ihanan helpolta, Ilona, kun sä näitä niin, sanot ja esität. Mut kun tietää, että kuinka vaikeaa tämä ihmisille on. Niin. Ihan hirvittävän vaikeaa. Ja se on ollut sitä kyllä mullekin. Niin, negatiivisissa sävyissä ja vireissä. Ja niin. Ihmiset kerää hirveän pitkään sitä, kunnes on ärtyneitä. Niin. Ja sitten se tulee usein silleen vähän niin kuin tiuskahtamalla niin, palaute. Ja niissä on yleensä sitten sellaiset konfliktin kehät jo vähän, niin. Vähän niin kuin käynnissä. Ja sitten eikö tuohonkin niin kuin päde se, että vaikea palaute kannattaa antaa silloin, kun se asia on vielä pieni, eikä odottaa, että sitten kun se on suuri. Et jos me odotetaan, että en mä vielä anna, koska ei tämä nyt ole vielä niin häiritsevää, niin sittenhän me annetaan se vasta sitten, kun se asia on todella häiritsevää. Ja silloinhan meillä on itsellämme siinä jo todella paljon emootiota. Mutta mä yritän itse esimerkiksi noudattaa sitä, että mä annan palautteen heti, kun joku alkaa häiritsemään. Koska sitten se on niinku pikku asia ja sitten se on voitu ottaa puheeksi ja sitten on voitu niinku tulla yhteisymmärrykseen, että miksi tämä asia on. Ei niin, että se pariskunta oli niin kuin 30 vuotta ollut yhdessä ja se vaimo oli aina pikkulautaselta niin kuin tarjoillut sille miehelle ruokaa. Ja sitten 35 vuoden päästä se mies aivan raivona, että ja mä inhoon tätä, että sä aina annat mulle tämän pienen lautasen. Ja vaimo oli aivan ihmeissä, että se ei ollut koskaan tiennytkään, että se oli niin kuin ollut häiritsevää sille miehelle. Niin tavallaan, että olisiko se voinut sanoa siinä ihan heti ekan avioliittovuoden aikana. Niin tämä on jotenkin se, että me ei kerättäisi sitä, että me otettaisiin heti puheeksi, mikä häiritsee. Katsotaan, me saatiin nimittäin hyviä tähän liittyviä Joo. nyt kysymyksiä. Esimerkiksi tällainen, että työkaveri huumorin varjolla väheksyy tiimikaveriensa ammattitaitoa. Miten ottaa tämä esiin? Huumorista on hyvä puhua ääneen, että onko huumori semmoista, että se on kaikista hauskaa. Ja senhän voi vaikka sanoa, että niin, että heitit sitten vitsinä ton. Ja jos on sitten sillä tavalla, että silloinhan se alkaa olla häiritsevää, jos sen yhden ammattitaidosta aina vitsaillaan, eks niin? Niin sitten voi tavallaan niin kuin sanoa, että olisiko hyödyllistä, että puhuisit välillä jollain toisellakin moodilla tämän henkilön ammattitaidosta, eks niin? Sehän ei ole häiritsevää, jos joku heittää joskus jonkun vitsiä, se on vuoro, kyllä. Se on vastavuorosta, että siinä vähän kaikista heitetään. Mutta jos se on aina yhdestä ja se on niin kuin kroonista, niin silloinhan se on jo vähän niin kuin tämmöistä häirintää tai leimaamista. Ja sen voi vaikka sanoa, että hei, että mä koen, että toi on että mä koen ton leimaavana, että sä aina vaikka sanot noin tai että sä nimittelet häntä aina tolla tavalla. Niin, Ja tämä on ihan kuin mennään takaisin koulumaailmaan ja puhutaan kiusaamisesta. Niin. Että se ei ole pelkästään tämä yksi henkilö, jonka niin. vastuulla se on selvittää näitä, niin. se kiusaaja, niin. vaan ne on ne kaikki seuraajat, niin. joiden rooli on oikeastaan olennaiset. Siksi tämä oli mun mielestä tosi kiva kysymys, niin. koska tässä ihan selvästi puhuttiin ikään kuin tiimissä tapahtuvista niin. ilmiöistä ja tässä niin. ihminen halusi ottaa sitä vastuuta. Niin. Ja sittenhän sen voisi sanoa niin, senhän voisi vaikka kysyä siltä toiselta henkilöltä, että hei, että onko tämä puhetapa sun mielestä hauskaa? Ja sitten jos se sanoo, jonka ammattitaidosta puhutaan, että joo, on tämä mustakin ihan hauskaa, koska joskushan ihmiset ei rohkaise sanoa, että itse asiassa mä oon kärsinyt tästä. Niin sä voit sivullisena sanoa, että mä huomaan, että jos sä heittäisit mun ammattitaidosta tollasta, niin mä saattaisin kokea sen jopa kiusaamisena. Eks niin? Tai, että, joo, joo. Että, tai ottaa esiin, että toi... Silloinhan se on reilua, kun se tulee oman itsen kautta. Niin, niin. Jälleen kerran sen niin. oman kokemuksen kautta. Niin. Tai ottaa puheeksi, että joku nimittely tai joku tämmöinen, niin kuin mikä jonkun mielestä voi olla hauska. Ja joo, tämä nyt on vaan, meillä on tämmöinen kulttuuri. Niin sen voi niin kuin sanoa, että tässä on vähän tämmöisiä niin kuin koulukiusaamis. Niin kuin, että nykykoulussahan toivoitaisiin niin kuin kokea kiusaamisena. Niin sitten se voi olla semmoinen vaan niin kuin herättävä, koska paljon on myös semmoista, että ihmiset ei tee pahan tahtoisuutta jotain. Ne luulee olevansa hauskoja ja ne luulee olevansa, että tämä on niin kuin reteetä ja tämä on jotain. Ja sitten kun sen vähän herättää, niin sitten ne saattaa itsekin tajuta, että okei, ehkä tämä nyt ei olekaan niin reteetä, ehkä tämä on vähän aikaansa elänyttä. Mä sanoin joskus joillekin jossain tilanteessa, että hei, nyt me ei olla 90-luvulla.
Eikö niin? Vaikka huumorista tai jostakin tavasta, miten puhuttiin. Niin. 90-luvulla työelämässä niin puheethan oli, ne oli seksistisiä. Kyllä. Oli kaiken näköistä, tiedätkö, mikä oli normaali. Mikä ei todellakaan ole tänä päivänä enää normaali. Ja se on esimerkiksi yksi tapa herättää joku, että nyt ollaan niin kuin 2020-luvulla ja meillä on vähän niin kuin puheet siistiytynyt sitten viime näkemään. Jos et ole huomannut, että kannattaisikohan sunkin. Täällä olisi tällainen kans haastava tilanne, että täällä on tällainen työkaveri, jolla on vähän niin kuin huonoa käytöstä, mutta tässä tämä ihminen kysyy, että miten itse kestää, kun tämä työkaveri ei kestä kritiikkiä. Et kuulostaa siltä, että ollaan ikään kuin että tiimissä. Henkilöllä A on huonoa käytöstä. Joo. Ja samanaikaisesti hän ei itse näe sitä. Mm. Ja sitten hän ei kuitenkaan kestä ottaa rakentavaa palautetta vastaan. Mm. Niin, että mitä siihen voisi sanoa? Niin, tai miten siihen voisi suhtautua? Niin, mitä siihen voisi suhtautua? Mm. No mä tämän spontaanisti täältä heittelen, kun mulla tulee aina näitä ideoita. Mulla spontaanisti tulee mieleen, että mä saattaisin sanoa näin, että mä huomaan, että se on jännää, että sä itse heität aika rajuja juttuja, mutta sitten kun sä saat itse palautetta, niin mulle tulee olo, että se pahoittaa sun mielen ja mä jään niin kuin miettimään, että se tuntuu musta ristiriitaiselta, että onko sä itse kiinnittänyt siihen huomiota. Jolloin tavallaan sä vaan sanot sen sun huomion ja sen ristiriidan, mutta ei niin, että kyllä sun pitää nyt kestää tai kyllä sun pitäisi olla toisenlainen. Kyllä. Vaan tavallaan ehkä vaan osoittaa se ristiriita. Ja että se ihminen voisi vaikka sit itse jäädä miettimään sitä, koska jokuhan saattaa olla kovis ja hän ajattelee, että ollaan koviksia, mutta sitten hän pitäisi olla niin kuin kovis läpi linjan, että itse kestää sitä samaa. Ja sitten jos se ei kestä, niin sitten myöskin ottaa ehkä sitten vaimentaa sitä. Mitä sulle tulee mieleen tuommoisesta? No mä jäin miettimään kanssa tässä, että mikä on se raja, että milloin tämä on sellaista silloin tällöin tapahtuvaa. Ja milloin joku on oikeasti jatkuvasti tietynlainen häirikkö ja hankala ja selvästi pahentaa ja huonontaa sitä ilmapiiriä. Mm. Ja näissähän on ne erot. Mm. Että jos tämä yksi henkilö sillä omalla toiminnallaan sabotoi sitä tiimin ilmapiiriä ja sitä yhteistä kulttuuria, niin silloin mä ajattelen, että silloin se ei ole enää ikään kuin kollegan tehtävä, vaan silloin mä ajattelen, että se on johtajan tehtävä, se on esihenkilön tehtävä, jolloin sit tarvitsee viedä sitä eteenpäin. Ja tietysti silloin, jos esihenkilöllä ei ole niitä taitoja, hänellä on taas vastuu sit hankkia itselleen ne taidot. Mutta mä jäin just miettimään, että monet näistä asioista on sellaisia, mitkä olisi hyvä ihan sellaisilla yhteisillä pelisäännöillä myös sovittaa. Joita etenkin, jos on vaihtuva tiimi, niin sitä on hyvä myöskin päivittää. Että miten me ajatellaan, että miten saa vitsailla tai miten annetaan palautetta ja miten otetaan palautetta vastaan. Niin. Sitten nämä on sellaisia asioita, joita siihen listalle voidaan sitten panna, että mitä meillä tarkoittaa reiluus, mitä meillä tarkoittaa avoimuus, mitä meillä tarkoittaa oikeudenmukaisuus. Niin. Ja sitten se on sillä tavalla, että joskushan esihenkilön on vaikea nähdä, mitä siellä tapahtuu ihmisten välillä, jos ei hän ole niissä tilanteissa. Ja toi on mun mielestä niin kuin tosi, että se on aina niin kuin totta kai esihenkilön niin kuin vastuulla monella tavalla niin kuin johtaa sitä psykologista turvallisuutta. Ja sitten samanaikaisesti jotenkin se, että mä ajattelin, että psykologinen turvallisuus on sitä, että ihmiset uskaltaa myöskin keskenään ikään kuin vaan ilmaista, että miltä joku tuntuu. Koska joissakin työyhteisöissä voi olla, että puheet voi olla tosi roiseja. Tai jonkun kahden ihmisen välillä voi olla, että he kestää sitä roisia juttuja. Ja silloin tavallaan, että jos me ajatellaan, että meille tulee semmoisia, niin kuin, että vuorovaikutusta, sehän ei ratkea sillä, että me tehdään siihen sääntöjä pelkästään. Meidän pitää pystyä puhumaan niistä ja sitten meidän niinku pitää tavallaan aina katsoa, että mikä sopii kellekin. Ja esimerkiksi se, että sehän voisi olla, että me kahdestaan voitaisiin puhua jollain tavalla, mutta sitten kun tähän tulee joku kolmas henkilö, niin sitten meidänkään ei kannata puhua kahdestaan sillä tavalla, mitä me voitaisiin puhua, koska hän ei ehkä
kestä sitä meidän tyyliä, miten me niin kuin puhutaan. Mm. Ja tämä tämmöinen niin kuin systeeminen niin kuin ymmärtäminen, että me ilmaistaan siitä, että mikä sopii kenellekin ja mikä ei sovi kenellekin. Siinä mielessä mä tietysti ajattelen, että sellaiset jonkunnäköiset ohjenuorista sopiminen on tärkeää, koska sitten kun tulee niitä konfliktitilanteita ja jännitteitä, niin silloin on jotain, mitä vasten miettiä sitä. Että kun meillä on tällainen ajatus turvallisuudesta tai avoimuudesta, niin mietitään hei, että mitäs tämä toiminta näyttäytyy sen valossa. Niin. Koska jos mitään ei ole, niin ei ole muuta kuin tällainen yhteinen yhteiskunnan moraali, tai joka voi todellakin vähän niin kuin eri tiimeissä olla aivan erilainen eri työpaikoilla riippuen. Mutta meillä tuli tällainen yhdenkaltainen tietynlainen mikromanageerauskysymys. Mikä se on? Ihana. Että mitä tehdä, kun työkaveri puuttuu työtehtäviisi, vaikkei hänen tarvitsisi? Hän muistuttelee ja neuvoo. Taas tulee mieleen, että sehän saattaa olla kauhean innostunut se työkaveri. siihen voi vaan sanoa, että hei, että mä arvostan tosi paljon tota sun innokkuutta. Ja mä huomaan, että tämä asia on sulle tosi tärkeä. Mutta mä haluaisin tehdä tämän omalla tavalla. Tai sitten sanoa, että joskus musta tuntuu, että sä viestit sillä epäluottamusta mun tekemistä kohtaan. Tai voi sanoa, että mä huomaan, että se välillä tuntuu musta häiritsevältä, että mä haluaisin tehdä tämän omalla tavallaan. Eli tavallaan taas se, että kun se, että joku mikromanageeraa, niin että me ei automaattisesti ajatella, että se on pahantahtoinen tai että hän ei luottaisi. Joo. Voi olla, että hän on pahantahtoinen ja ei luota, mutta me ei välttämättä tehtäisi sitä oletusta. Mutta vaan ilmaista se, että et kiitos, että sä oot innokas ja että mä kuitenkin haluan tehdä tämän nyt omalla tavallani. Ja sitten tietysti, jos se jatkuu, niin sitten ottaa sitä esille, sanoa, että tämä on häiritsevää ja mä koen tämän. Mä koen tämän niin kuin, musta tuntuu, että sä tuut mun reviirille. Joo. Että tavallaan sitten vahventaa sitä palautetta. Että on tavallaan niin kuin nämä työelämätaidot vaatii meiltä tosi paljon kypsyyttä. Että kun kuuntelee sun vastausta just, että kiva kun sä oot niin innostunut, niin sehän vaatii sen, että mä painan taakse sen oman ärtymykseni ja päätän tehdä tästä positiivisen tulkinnon. Ja etsin mielessäni, että mitä tätä voisi kutsua tätä toimintaa nyt. Niin. Vaikka hän hyvin hapamella ilmeellä tämä mun kollega, vaikka mua neuvoisi. Että mä päättäisin kutsua sitä jollain hyvällä. Ja tämähän vaatii hurjaa kypsyyttä. Kyllä. Ja näitähän ne työelämätaidot tietysti on. Et jotenkin sitä, että me ajatellaan, että kaiken tekemisen taustalla on joku hyvä alkuperäinen tarkoitus. Jos mä esimerkiksi mietin niitä tuntemiani esihenkilöitä ja johtajia, jotka on ollut mikromanageeraja, niin monella on kysymys siitä, että ne on niin innostunut niitä asioita, että he ei niinku vaan pysy niissä omissa nahoissaan. Ja he on vaikea kuvitella, että miten joku voi kokea tämän niinku mikromanageeraamisena. Ja se voi olla hyvin vaikeaa, mutta silti jos nämä ihmiset ei saa palautetta, että siltä tämä kuitenkin nyt tuntuu. Musta tuntuu se, että sä tuut mun reviirille ja sä et luota mun tekemiseen, niin silloin hän saa sen viestin, että okei, tämä innokkuus ei niin kuin ländää muiden ihmisten kokemuksessa niin kuin innostumisena. Tämä ei lisää muiden innostusta, vaan tämä lisää muiden kokemusta siitä, että mun tekeminen ei ole riittävää. Joo, mulle tulee mieleen just vähän toisenlainen esimerkki, jossa oli tällainen hyvin vaativa ihminen itseään kohtaan, perfektionistinen ja numeroiden kanssa ollut tekemisissä ja sitten hänen oli vaikea sietää sellaisia nuorempia ja leväperäisempiä, rennompia tyyppejä. Ja hänen silmissään ne muut teki ikään kuin huonosti sitä työtä, jolloin hänen piti puuttua siihen, mitkä muut koki sitten tosi rankkana. Ja että tämä on just se, että milloin on mahdollista tehdä se positiivinen tulkinta. Niin. Mutta ehkä tässä tilanteessa, mikä olisi voinut perille, että kiitos, että mä arvostan tuota sun niinku huoltapitävyyttä ja tarkkuutta. Mutta mä haluaisin tehdä tämän silti omalla tavalla, niin että mä huomaan, että mulle tulee se kokemus, että mua ei arvosteta. Niin. Ja tietysti sitten noi on haastavia sellaisissa töissä, missä se pikkutarkkuus ja yksityiskohtaisuus on tosi tärkeää. Että jos sä saatit vaikka tuon numeroesimerkin, niin tietynlaisissa töissä
se on todella tärkeää, että numerot on oikein. Ja sitten jos siellä on joku henkilö, jonka numerot ei ole oikein, niin silloinhan se vastaus on vaan se, että sellaisen mikromanageraajan saa rauhalliseksi sillä, että sä rupeat laittamaan ne numerot oikein. Mutta niin kauan kuin jos sulta tulee vääriä numeroita, niin tämä tyyppi tulee hamaan tappiasti mikromanageraamaan sitä. Ja se on myöskin tärkeä ymmärtää, että kaikki ei ole vaan sitä, että älä mikromanageraa, vaan tietyissä asioissa se on tietyt asiat täytyy olla tietyllä tavalla. Niin sitten se on aina niinku hyvä tunnistaa, että mistä on niinku kysymys. Että onko kysymys siitä, että okei, että mä saan sen toisen ihmisen rauhoittumaan sillä, että mä ehkä teen sen oman tonttini vähän huolellisemmin. Mutta sitten taas, jos se ei ole sen työtehtävän kannalta olennista, että ne pitää tehdä just tietyllä tavalla, niin sittenhän se on niinku eri keskustelun paikka. Mutta se on aina niinku hyvä pohtia tällaisessa, kun multakin usein kysytään, että miten mä saan sen, kun se mun esihenkilö kyttää mua, niin mä usein sanon, että sä saat sen sillä, että sä näytät sille etupainotteisesti, että sä oot tehnyt hyvin sen, mitä sä oot tehnyt, niin silloin sen ei tarvitse kytätä. Mutta joihinkin se mikromanageraus vaikuttaa sillä tavalla, että se passivoi. Ja sitten ei varsinkaan tee. Niin sillähän se mikromanageraaja, jos se on esihenkilö vaikka, niin sehän vielä yltyy. Kyllä. Vaan sitten siinä pitää mennä vastaan. Että sitten pitää ymmärtää, että mikromanageraaja usein lähtee mikromanageraamaan sen takia, että hän on itse turvaton ja hän ei saa siitä ympäristöstä sitä kokemusta, että täällä muutkin ottaa vastuuta. Ja sitten on niin kuin hyvä puhua, että mistä siinä on kysymys tavallaan, koska sehän jollakin tavalla palautuu siihen turvan kokemukseen ja siihen kokemukseen, että kantaako kaikki täällä niin kuin tasavertaisesti vastuuta. Kyllä. Mutta nämä on vaikeita kysymyksiä niin kuin hahmottaa, että mistä aina niin kuin milloinkin. Niin mistä, että onko kyse siitä, että on uusi työntekijä, ja jonka tarviikin oppia talon tavoille. Niin et just, et, koska nämä on niin, sen takia näihin on, mekin kun kirjoitettiin tätä kirjaa, niin se olisi niin kuin herkullista, kun voisi vaan laittaa, että kun on tämmöinen keissi, niin toimin näin, kun on tämmöinen keissi, niin toimin näin. Mutta kun nämä on niin systeemisiä, että joskus nimenomaan kun on tämmöinen keissi, niin nimenomaan ei pidä toimia näin. Joo. Ja sitten jossakin keisissä juuri nimenomaan pitää toimia näin, että niin kuin yhteys, se on hirveän systeemistä, se on todella kontekstisidonnaista, että se ympäristö, se kulttuuri, kaikki se meidän vuorovaikutushistoria myöskin, että se, että jos minkälainen historia ne kahdella ihmisellä on aikaisemmin, vai onko se historiaton se ihmissuhde, että sen takia tavallaan meidän pitää niin kuin oppia niitä ilmiöitä. Ja sitten meidän pitää soveltaa sitä tietoa siihen kohtaan. Ja meitä psykologeja joskus arvostellaan siitä, että eikö me nyt voida vaan antaa niinku suoria yksinkertaisia vastauksia, mutta aina ei voida. Me saatiin täällä live-kysymys, että miten oppia pois ristiriitojen välttelystä? Niin. Eli pelosta, että toinen loukkaantuu. Niin. Aiku ihana kysymys. Niin. Vaikka tietää, että se miten toinen reagoi palautteeseen ei ole omalla vastuulla. Niin. Se on just näin, että tavallaan tietää, että se mitä mä teen ei ole pitkällä tähtäimellä järkevää, mutta lyhyellä tähtäimellä mä haluan suojautua ja musta tuntuu helpommalta, että lakastaan nyt vaan maton alle. Niin. Mutta se mitä sitten tapahtuu on, että pidemmällä tähtäimellä nämä kasaantuu ja nousee ja jännityt lisääntyy ja lopulta tämä vähän niin kuin tulee pamahtamaan todennäköisesti. Voisiko sellainen, kun terapiassakin aina kysytään, että mitä sussa tapahtuu just nyt tai mitä sä huomaat nyt juuri itsessäsi tapahtuvan, niin musta tuntuu, että jos me lisättäisiin ihan tätä kysymystä arjessa, että jos sä pelkäät, että toinen loukkaantuu, niin se voisi olla niin kuin, että mitä vaarallista siitä olisi, jos se toinen loukkaantuisikin, että voisitteko te yhdessä katsella sitä loukkaantumista, että kun sä annat palautteen, sä huomaat, että nyt se loukkaantuu, niin jos sä kysyisitkin vaan sitä, että hei, mitä susta tapahtuu just nyt, tai miltä susta tuntuu, kun mä annoin tämän palautteen. Ja sitten hän sanoi, että no, mua loukkaa se, tai se tuntuu musta pahalta, mä en tykännyt siitä, niin sitten sä voit olla vaan, että Toi kuulostaa tosi ymmärrettävältä. Kerro lisää. Että me niin kuin säilytettäisiin sitä tutkivaa otetta, niin kuin mulla siinä, mä puhun paljon tästä OK5-mallista.
jossa niin kuin vuorovaikutuksen ikään kuin onnistuneen keskustelun viisi elementtiä. Et siinä on se virittäminen, me virittäydytään siihen keskusteluun ikään kuin hermostollisesti. Sitten me kuullaan, viritä, kuule, tutki, jäsennä, sulje. Niin se tutkiminen on sitä, että me säilytetään semmoinen tutkiva ote, että mitä sus nyt just tapahtuu. Mä haluan kuulla ja sitten me oikeasti halutaan kuulla. Ja sitten kun me ollaan kuultu ja tutkittu sitä asiaa, niin sitten me voidaan kuitenkin jäsentää. Että mä oon pahoillani, että tämä loukkasi sua ja se ei ollut mun tarkoitus. Että mä annoin tämän palautteen sen takia, että mä välitän susta ja mä välitän tästä meidän yhteydestä. Ja sitten tavallaan, että me kiinnitetään huomiota myöskin siihen sulkemiseen. Että me suljetaan se ikään kuin semmoiseen hyvään nuottiin, että kiitetään, että hei kiitos, kun mä sain käydä tämän keskustelun. Tai kiitos, kun sä näytit, että miltä tämä susta tuntuu. Niin mä ajattelin, että meidän kannattaa harjoitella sellaisia turvallisia tapoja olla niissä vaikeudessa, koska vaikeus on elämään liittyvä tosiasia. Joo. Ja on hankala pärjätä työpaikoilla ja voida ihmisenä hyvin, jos pitää vaan lakasta asioita maton alle. Et kun nämä oppii, niin silloin ne yleensä oppii. Et mä tapaan sanoa mun lapsille, että 3 kertaa pitää vähintään aina jotain uutta asiaa, vaikea asiaa opetella. Se on vähän niin kuin luistelee meneminen. Niin, ja 3 kertaakin on vielä aika vähän. Joo, mutta siinä oppii sen pahimman kauhun ja sen, että koko aika vaan kaatuilee. Niin. Ja siksi nämä mallit on ihania, just niin kuin vaikka tämä sun OK-vitonen. Että et mulla on sitten mielessä, että ensin tehdään näin ja sitten mä siirryn tähän vaiheeseen ja tässä vaiheessa me tehdään tätä ja tätä. Koska nämä antaa meille turvaa siinä, kun mä sisäisesti vaikka vapisen ja tutisen, että on terapiassa podcast ja tässähän meillä puhutaankin usein niitä, että kuinka ihmiset tuntee itsensä aidosti sisäisesti niin turvattomasti ja ahdistuu niin paljon, että on vaikea toimia perkästään näiden hyvien toimintatapojen mukaisesti tai omaksua niitä niin helposti. Että joutuu taistelemaan ja todella pelkäämään sitä ja siellä taustassa voi olla niitä kokemuksia, että on saanut vaikka paljon kritiikkiä tai on huudettu kotona paljon, riehuttu, villinnytty suorastaan, jos joku on uskaltanut uhmata. Ja se ainut tapa vaikka pärjätä on se, että vaikka oppia sulkemaan kaikki asiat ja vaan olemaan joko tosi näkymätön tai sitten tosi rationaalinen, tehokas ja näille ihmisille sit voi olla tosi hankalaa se, että et nyt mä asettautuisinkin kuulemaan sitä, että toinen sanoi, että se loukkasi mua. Ja se sattui mua. Ja sitten me voidaan sanoa, että kiitos kun sä näytät ja ilmaiset, miltä se susta tuntuu ja mä oon pahoillani siitä. Just niin. Ja että pahoillani, että tämä loukkasi sua. Että se ei ollut tarkoitus, mutta hyvä kun sä pystyt sanoa sen. Niin. Mitä mä voisin tehdä, että me pystyttäisiin jatkamaan tästä eteenpäin. Et ehkä sekin, se on tärkeä kysymys. Joo, sekin ehkä huomannut joskus, että ihmiset pelästyy sitä hirveästi tai käyttää vähän väärinkin sitä, että voi käyttää vähän valtana sitä, että tämä loukkasi mua. Nyt mä lähden tästä ja mä en ikinä anna anteeksi. Ja siihen on olemassa sellainen hyvä kysymys, että miten loukkaannutat itsesi? Joo. Koska kyllä, mehän itse loukkaannutaan, eikö niin, että tavallaan mä en voi loukata sua. Mä voin vaan ilmaista, miltä mun palautteen ja sä valitset loukkaantua. Ikään kuin eikä tietenkään ole siis näin rationaalinen, että me vaan valitaan ja niin kuin näin. Mutta tavallaan se, että mä kuulen, että tää loukkasi sua. Ja sitten kysymys, että kiitos, että sä näytät, miltä susta tuntuu. Ja sitten, että miten me päästäisiin tästä eteenpäin. Että mä huomaan, että tämä yhteys on meille tärkeää. Ja se, että kun me ilmaistaan siitä hyvän tahtoisuudesta käsin, että mä otin tämän esille sen takia, että mä välitän susta. Sen takia, että mä ajattelin, että musta on tärkeää, että me puhutaan tästä. Ja että mä haluan oppia tuntemaan sua paremmin. Ja nyt mä opin tuntemaan sua, että tämän asian esille ottaminen tuntui susta pahalta. Mitä sä mietit siitä anteeksi annosta? Mitä sä tarkoitat? Se on iso kysymys. Mä törmäsin tuossa lähiaikoina sellaiseen, jossa mulle kerrottiin tilanne, jossa oli ollut tällainen työpaikalla oleva loukkaantuminen ja anteeksi pyyntö, mutta sitten toinen ihminen ei kokenut, että pystyi antamaan anteeksi.
Tämä on mietityttänyt mua tosi paljon. Mä jopa keskustelen ChatGPT:n kanssa erilaisista traditioista ja kulttuureista ja uskonnoista ja mitä niissä ajatellaan anteeksiannosta. Ja hyvin samankaltaisesti, että meillä on, me annetaan anteeksi ja me pyritään hyvää ja me pyritään näkemään hyvää. Ja muslimikulttuurissa, islamissa jopa niin, että on velvollisuus antaa anteeksi. Ehkä vielä vahvemminkin kuin kristityssä kulttuurissa. Niin. Mutta eli sieltä ei löydy mitään meidän kulttuurista eikä etiikasta tällaista tukea sille, että ei antaisi anteeksi. Mutta mä mietin, että milloin työpaikalla olisi sellaisia juttuja, mitä ajateltaisi. Mikä voisi olla sellainen anteeksiannon este tai... Niin, että tavallaan ikään kuin, että mikä olisi tämmöistä anteeksi antamatonta, niin, mitä me ei voida antaa anteeksi. Tietysti ihan niin kuin tosiasialliset väärinkäytökset, että joku on varastanut tai valehdellut tai tämmöistä, että onko se sitten anteeksi antamatonta. Meillähän on jotkuhan on sitä mieltä, että jos mun luottamuksen kerran pettää, niin sit mä sitä ei saa koskaan takaisin. Mä ajattelen, että se on musta aika rajua. Mä en ajattele niin. Mä tiedän, joskus mä oon kokenut, että joku on pettänyt mun luottamuksen jossakin kohdassa ja sitten mulla on tullut ymmärrys, miksi niin tapahtui ja mä oon voinut antaa sen anteeksi, mutta... Eli se tietysti edellyttäisi ymmärrystä. Tuossa niin, mutta sitten on myöskin se, että mikä on niinku tahto ja emotio, tai siis emotionaalinen kokemus ja mikä on tahto. Niinku, että voi olla, että mä haluan antaa tämän anteeksi, mutta mä en ole emotionaalisesti vielä valmis siihen. Kyllä, eli ei ole itse päässyt, itse vielä prosessoi niin, sitä, että tarvitsee vähän aikaa. Niin. Että mä kuulen sun anteeksi pyynnön ja mä jään prosessoimaan niin, tätä. Että mä tarvitsen tähän aikaa. Ja sehän voi olla painostavaakin sitten, että jos tuntuu, että nyt mun pitää heti, kun toinen pyytää anteeksi, niin mehän ollaan temperamentiltamme myöskin erilaisia siitä, että mikä on meidän palautumisaika ja kuinka nopeasti me päästään asioista yli. Mä oon esimerkiksi itse henkilökohtaisesti semmoinen aika nopea asioista ylipääsiä ja sitten taas huomannut, että toiset on, tarvii tosi paljon enemmän aikaa. Mutta sitten se, että kyllähän anteeksi antaminen on usein hyödyllistä ihmisille itselleen. Että jos mä kannan kaunaa jollekin... Mä annan toiselle valtaa mielessäni. Niin. Mutta se ei silti... Mä oon ajatellut sen itsessäni niin, että mä annan itseni takia anteeksi. Se ei tarkoita sitä, että mä unohdan sen, mitä joku on tehnyt. Jos joku on pettänyt mun luottamuksen tai haavoittanut mua, mä en unohda sitä, mitä on tapahtunut, mutta mä voin antaa anteeksi sen teon. Ja sitten on tavallaan se, että annaks mä, että hyväksynkö mä niinku sen ihmisen, mutta mä en hyväksy, mitä hän teki. Eiks niin, että siinäkin on vähän niinku ero, että annaks mä sen teon anteeksi tai ylipäätänsä. Mutta anteeksi antaminen ei silti aina tarkoita myöskään sitä, että sun pitäisi olla sen ihmisen kanssa tekemisissä. Että joskus voi olla hyödyllistä, että sä rajaat, että mä en ole valmis olemaan ton ihmisen kanssa tekemisissä, mutta mä annan anteeksi, mitä hän teki. Saaksä kiinni? Eli anteeksi antaminen ei tarkoita sitä, että mulle sopii, että tee vaan lisää kaikkea sitä, mitä sä teit. Eli tavallaan, että yksi näistä anteeksiannon elementeistä voisi ajatella, että on se, että mun pitää jotenkin nähdä, että tämä toinen ihminen jotenkin korjaa sitä tekemäänsä loukkausta tai väärää toimintaa. Että mä saisin aitoja takeita siitä, jos meillä nyt on vaikka pikku tiimi, meidän on pakko ruveta pärjäämään toistemme kanssa. Että jotenkin meidän pitäisi päästä siinä työssä etenemään jollain tavalla. Mutta tietysti on sellaisia loukkauksia, vaikka just näitä henkilökohtaisen koskemattomuuden. Että toinen on kerta kaikkiaan ylittänyt rajat sopimattomasti, ei pienesti, vaan toistuvasti tai isosti. Että ei tunne itseänsä turvalliseksi tämän toisen ihmisen kanssa. Niin ja onko siinä sitten kysymys anteeksiannosta, vaan joskushan voi, on myöskin tilanteita, missä ihmiset haluaa antaa toisilleen anteeksi ja ne pyytää anteeksi, mutta he eivät silti koe turvaa toistensa äärellä. Kun mennään taas tähän niin kuin hermostollisuuteen, niin silloin tietysti niin kuin työpaikallakin, niin jos on tällaisia tilanteita, niin silloin meidän pitää miettiä niitä pelisääntöjä, että mikä tässä on niin kuin mahdollista. Pienessä tiimissä ihmisten täytyy pystyä tulemaan toimeen keskenään. Kyllä. Ja sitten jos on tapahtunut jotakin semmoista, että se toimeen tuleminen ei ole mahdollista, niin kyllähän se sitten on niin kuin sen paikka myöskin miettiä, että voidaanko me tehdä tiiminä sitten yhteistyötä.
Meille tulikin tällainen kysymys, että me ollaan pieni tiimi, olikohan siinä 4-5 ihmistä ja ei tulla oikein keskenään toimeen, että miten jaksaa työssä, kun luottamus pienen työyhteisön jäseniin on mennyt. Mm. Ja sitten toi, että se on niin kuin mennyt, että mikä sen on rikkonut, että onko siellä joskus ollut luottamusta ja sitten se luottamus on mennyt. Ja sitten kysymys siitä, että onko sen yhteyden ja luottamuksen korjaamiseen eteen nähty vaivaa. Mm. Onko pyydetty anteeksi, onko pyritty ymmärtämään tai mielentämään, mä tykkään tästä mielentämisen käsitteestä. Kyllä. Onko pyritty mielentämään sitä, että mikä sen toisen aikomus tai tarkoitus on ollut. Ja usein mä ajattelen, että jos tulee joku konflikti, niin se on vähän niin kuin jäävuoren huippu. Mm. Että yleensä siellä alla on paljon muuta. Mm. Ja se on mun mielestä ongelmallista, jos tiimissä tai organisaatiossa pyritään näkemään konfliktit vain yhden tai kahden. Toki ne voi sitä olla. Mm. Mutta useimmiten siellä alla voi olla tärkeitä ilmiöitä, tärkeitä jännitteitä. Nimenomaan. Jota on lakastu maton alle liian kauan, eikä ole katsottu asioita ikään kuin silmiin. Mm. Ja sitten se vaan ikään kuin räjähtää. Ja silloin sitä pitäisi pyrkiä katsomaan myös siellä, minkälaista on vaikka se vuorovaikutuskulttuuri vai ne epäselvyydet työtehtävissä rooleissa. Ja niin poispäin. Nimenomaan. Eli tehdä sellaisia harjoituksia, käydä sellaisia keskusteluja, jotka auttaa siinä keskenäisessä mielentämisessä. Eli sen, että me ymmärrettäisiin jotenkin, että meillä on kaikilla meidän oma mielen sisältö, että siellä on erilaisia ajatuksia ja tarpeita ja tunteita ja motiiveita. Ja mitä paremmin me jotenkin ymmärtää sitä toisen lähtökohtaa tai toisen tarkoitusperiä, niin silloin me saadaan perspektiivi, että ahaa, että mistä tässä oli niin kuin hänelle kysymys. Mutta jos me ei käydä sen tyyppistä keskustelua, että me pyritään niin kuin auttamaan toisiamme ymmärtämään, mitkä oli mun tarkoitusperät tai mikä mun ajatus siinä oli. Ja jos me jäädään vaan semmoisten niin kuin oletusten varaan, niin se on niin kuin vaikeaa. Eli kyllä sille keskustelulle pitäisi löytyä aikaa. Silloin kun me tehdään tiiminä töitä, meidän täytyy jollain riittävällä tasolla kuitenkin tuntea toisiamme ja ymmärtää sitä toisen lähtökohtaa. Ja nykyään puhutaan paljon tästä psykologisesta turvallisuudesta ja se ikään kuin löydettiin Googlen Aristoteleen tutkimuksessa sillä tavalla, että katsottiin, että mikä ihme muodostaa, on sen oikeastaan menestyvän tiimin taustatekijää. Ja katsottiin ikää ja katsottiin, kuinka paljon ihmiset kaveras keskenään ja kuinka kokeneita ne oli ja miten ne oli koulutettu ja minkälaisia persoonallisuustekijöitä näillä oli. Ja huomattiin, että se keskeisin selittävä tekijä oli psykologinen turvallisuus. Ja tästä olisi varmaan hyvä puhua enemmän. Mm. Minkälaista eri psykologista turvallisuutta on? Voiko sitä tasotella? Joo. Mä tykkään itse siitä Timothy Clarkin tämmöisestä psykologisen turvallisuuden 4 eri tasosta. Eli ajatus siitä, että ensimmäinen taso on se, että meillä olisi niinku turvallisuus kuulua. Tulee se kokemus siitä, että mä saan kuulua tällaisena kuin mä oon tällä taustalla, tällaisena ihmisenä kuin mä oon. Eli kuulumisen turvallisuus. Sitten toinen sen päälle, mikä sitten mahdollistaa siitä, että kun me koetaan, että mä saan kuulua, on se, että saaks täällä turvallisesti oppia. Että onko mulla lupa oppia, saaks mä kysyä, jos mä en tiedä ja kertoa, että mä opettelen tätä vasta, että tulee se oppimisen turvallisuus. Sitten sen päälle tulee se tavallaan turvallisuus kontribuoida, turvallisuus antaa oma panoksensa. Että mä koen, että täällä on turvallista näyttää oma osaaminen ja turvallista kertoa oma mielipide ja turvallista niin kuin tehdä ja antaa se panos kokonaisvaltaisesti. Ja sitten sen päälle, kun nämä 3 turvallisuutta täyttyy, kuulumisen turvallisuus, oppimisen turvallisuus, turvallisuus kontribuoida, niin sitten tulee se turvallisuus haastaa. Ja joskushan työyhteisössä näkee sen, että ihmiset haastaa ikään kuin turvattomuudesta käsin, eli haastaminen on turvatonta tai se on epärakentavaa. Tai sitten, että sitä haastamista ei ole ollenkaan. Mutta silloin, kun haastaminen tulee turvan kokemuksesta käsin, niin se näkyy siitä, että ihmiset haastaa rakentavasti. Siinä haastamisessa on sellainen arvostava sävy ja ihmiset myös kiittää siitä arvostamisesta tai siitä haastamisesta, eikä koe sitä uhkana, vaan ne sanoo, että hei kiitos, kun sä otit ton näkökulman esille. Mm-hmm. Ja onpa hyvä, että toi
toi nousi ja mä ajattelen siitä asiasta näin. Ja silloin me voidaan, silloin me ollaan just siinä niin kuin turvallisessa debatoinnissa, joka ei mene niin kuin henkilökohtaisuuksiin tai siihen, että mä koen uhkana sen, että sä oot mun kanssa eri mieltä, vaan me voidaan niin kuin oikeasti käydä sitä keskustelua, koska työpaikoilla, niin kyllähän meillä on hirveän tärkeää pystyä olemaan kriittisiä ja antaa toisillemme rakentavaa palautetta, koska työssä meidän pitää kuitenkin aina niin kuin parantaa toimintaa. Ja siihen liittyy se, että meidän pitää pystyä näkemään virheitä ja korjaamaan niitä. Ja tässä me tullaan takaisin siihen, mistä vähän aloitettiinkin, että miten rakennetaan psykologista turvallisuutta. Mm. Että se ei rakennu niin, että ei edes uskalla sanoa, että mitä sulle kuuluu, vaan se rakennetaan siihen, että mä olen tietyllä tavalla, mä olen läsnä riittävällä tasalla tavalla omana itsenäni. Ja riittävän aukinaisena, että mä en ole se, joka aina tietää parhaiten tai osaa parhaiten, aina täydelliset kulissit, vaan mä pystyn myös kertomaan, jos on jotain virheitä. Niin kuin me tiedetään vaikka tutkimuksista, että kun katsottiin tällaisia sairaaloita, että paljonko, kylläpäs tässä sairaalassa tehdään paljon enemmän virheitä kuin täällä, niin osoittautuikin, että se oli just se, missä oli turvallinen kulttuuri, jossa niitä virheitä tehtiin, mikä teki se, että siellä oli turvallista raportoida. Mm. Siellä sallittiin niitä inhimillisiä erehdyksiä, niistä tutkittiin ja niistä opittiin. Just kun näin. Taas sitten, jos se turva puuttuu, niin ihmiset myös himmailee ja peittelee, piilottelee sitä osaamattomuuttaan tekemistä ja silloin sitä oppimista ei myös voi tapahtua. Juuri näin, juuri näin. Ja siihen, jos me ajattelemme sitä kuulumisen turvallisuutta, niin kyllähän siihen kuuluu se, että me kysytään, että hei, mitä sulle kuuluu. Että me ollaan kiinnostuneita toisistamme myös ihmisinä, eikä vaan niin kuin välineellisesti, että me oltaisiin vaan kiinnostuneita siitä, että tuolla toisella on mulle jotain välinearvoa ja mä hyödyn siitä, että hän tekee nyt jonkun työtehtävän, että mä voin siitä jatkaa, vaan että me ollaan kiinnostuneita joka tapauksessa siitä, että kuka sä oot ihmisenä ja mitä sulle kuuluu, miten sä voit. Kyllä. Ja toki ne esimerkit usein tässä, että turvallisen kulttuurin vaikka esihenkilönkin kertomuksista on sitten sellaisia, että hän voi avautua myös itsestään, että onko siellä nyt sitten koirasairaana tai perheessä huolta tai on avioeroa tai jotain muuta rankkaa, jonka pystyy riittävän neutraalilla tasolla kuitenkin se tuomaan siihen tiimiin. Niin. Ja ihmiset näkee, että tämäkin on vain ihminen, niin. Yksi meidän joukossa. Niin. Juuri näin. Mä oon tekemässä tällä hetkellä muuttoa ja mulla on ollut tärkeää, että mä oon voinut kertoa, että mulla menee tällä hetkellä aika paljon energiaa siihen remontiin ja seuraamiseen ja siihen niin kuin pakkaamiseen ja muuttamiseen. Ja se on väsyttävää ja siksi ehkä on vähän niin kuin himmeillä valolla. Tai kollega otti just pienen koiranpennun, niin se vie häneltä nyt aika paljon energiaa, kun hän sen koiranpennun kanssa siellä puljaa. Mutta meillä on ihania kysymyksiä tunteiden ilmaisusta työpaikalla. Tämähän on ihana aihe. Et miten paljon niitä saa ilmaista ja missä määrin? Vaikkapa tällainen esimerkki. Tulemme uuden työkaverin kanssa todella hyvin toimeen, mutta hänen kanssaan jauhemme usein myös työpaikan negatiivisista asioista, jotka tuntuvat paisuvan suhteettoman suuriksi, mitä enemmän niistä puhumme. Eikö se ole mahtava oivallus? Oh. Miten ohjata keskustelua positiivisempaan tai päästä eteenpäin negatiivisista asioista? Ai että mä tunnistankin tätä, mutta miten viisas ihminen? Mä muistan, että mulla oli yksi sellainen kollega, joka me itse kiinnitettiin huomiota siihen, että meillä oli tapana ikään kuin lähteä puhumaan asioista ja se negatiivinen sävy rupesi kasvamaan. Ja sitten me kiinnitettiin itse huomiota siihen, että hei, että tämä ei vie meitä nyt eteenpäin. Mm. Että meidän tarvitsee löytää toisenlainen tapa toimia. Mm. Mutta onneksemme me kumpikin ymmärrettiin ja oltiin tunnistettu samaan, mutta ei oikein osattu siitä heti irrottautua. Kesti vähän aikaa ennen kuin tutkimme tätä. Ja vähän se oli noloakin huomata, että hitsi. Löytyykö musta näin ikävä puoli, että mä oon tällainen negatiivinen märehtiä ja varmaan niin. Hänelläkin se sama juttu. Ja kyllä mä ajattelen, että me vieläkin ollaan rakkaita ystäviä ja meidän pitää vähän katsoa sitä, että mitä me vedetään toisissamme esiin. Koska negatiiviset tunteet, niillä on taipumus voimistua, kun niistä puhuu. Ja se on silloin hyvä havainto ja se hyvä kysymyshän on kysyä keskenään, että hei, onko tämä hyödyllistä.
Ja joskus on tietysti tärkeää jossakin tilanteessa päästellä niitä höyryjä ulos, mutta sitten, että jos se on niinku kroonista ja se on, sen me niinku, siitä tulee tavallaan monotonista, että meillä on aina se sama virsi, niin eihän se hyvää tee, eikä se, on niinku, se ei ole arvokasta. Niin, mä ajattelin, että siihenkin vähän päteen toi hyvän keskustelun kaari. Että myös se märehtivinen ja negatiivinen höyryttely, niin sekin pitää sulkea. Okei, nyt ollaan tää tehty ja nyt päästiin tähän ja nyt siirrytään sitten muuhun. Niin ja sit voi niinku kysyä se, että hei, ihan kysyä itseltä, että hei, miksi me tehdään tätä? Mitä tää palvelee? Ja sit voi tietysti kysyä, että onko siellä pinnan alla jotain muuta, mikä ei saa sanotuksi. Onko joku muu, mikä turhauttaa? Onko joku oma käsittelemätön suru, joku oma viha, pitäisikö se viha kohdistaa jollekin henkilölle? Tai sitten ihan kysyä välillä sitä, että nyt kun me puhutaan tästä asiasta, niin ollaanko me puhuttu tästä asiasta niiden asianomaisten kanssa? Että onko se jotakin semmoista sijaistoimintaa, että me sen takia täällä puhutaan keskenään, kun me ei uskalleta ottaa jotakin asiaa esille siinä foorumissa tai niiden ihmisten kanssa, kenen kanssa se pitäisi ottaa esille. Niin, tässä ei ollut pahana puhumista, vaan tässä esimerkiksi oli sit niinku ylipäätänsä työpaikan negatiivista asioista. Niin, niin. Mä mietin, tänään viimeksi. Onko se hyvä kysymys, että mitä tämä palvelee, onko tämä hyödyllistä? Kyllä, kyllä. Ja täällä oli toinenkin samanlainen esimerkki, tiimin jäsenen negatiivinen asenne ja suorasukaisuus vaikuttaa koko tiimin toimintaan. Ja tämä on tosi kiva sana mun mielestä, tämä suorasukaisuus versus avoimuus. Että silloin kun käytetään sanaa niin kuin tässä suorasukaisuus yhdistyneenä negatiivisen asenteisiin, niin ehkä se kertoo just, että joskus voidaan vähän niin kuin tekosyynä sanoa, että meillä puhutaan avoimesti ja suoraan asioista. Oikeastaan puhutaan aika rumasti ja loukkaavasti ja ei tarvitse sit ottaa vastuuta siitä, että mitä mä oikein niin kuin sustani päästelen, kun meillä tiimissä saa ilmaista itseään vapaasti ja suoraan. Niin, niin. Joo, totakin pitää just aina tarkastella sitten, että mitä se suorasukaisuus palvelee. Suorapuheiset ihmiset on toisaalta raikkaita, koska heidän puheisiinhan sen voi sitten puuttua ja sitten heistä voi tietää, että mitä he ajattelee. Ja sitten taas aina niin kuin kiinnittää huomiota siihen, että jos se on niin kuin yksipuolista, jos puhumisen tapa on yksipuolinen, niin se on aina hankalaa. Ihan sama on myöskin hankalaa se, että jos joku ei ole koskaan suorapuheinen eikä uskalla mistään sanoa, se on ihan yhtä hankalaa. Ja siihen olisi niin kuin hyvä kiinnittää huomiota. Ja silloin voisi sanoa aina henkilölle, että huomaan, että sulla on, että mulle tulee välillä vaikutelma, että sulla on aika yksipuolinen lähestymistapa asioihin. Että mitä tapahtuisi, jos jonakin päivänä et olisikaan suorasukainen, että kokeilisit tänään jotain muuta. Mutta vastaavasti sille ihmiselle, joka ei koskaan sano mitään suoraan, niin sitä voisi rohkaista sille, että mitä jos te kaksi vaihtaisitte tänään rooleja ja sä leikkisit tota ja sä leikkisit tota, niin katsoisit, miltä niinku tuntuu. Että asioita voi myöskin, niinku, huumori on hirveän hyvä tapa saada ihmisiä heräämään siihen, että onko jäänyt johonkin puhumisen tapa ikään kuin jumiin ja siitä on tullut maneeri, koska mannerihan on just sitä, että se on vähän niin kuin häiritsevää, kun se ei sovi johonkin tiettyihin paikkoihin. Että saattaa sopia johonkin tiettyyn tilanteeseen, mutta sitten se ei sopi moneen muuhun asiaan. Niin huumorilla saa usein ihmistä heräteltyä. Niin sitten kun ei kerää sitä sillä tavalla, että nyt mä kyllä sanon sille suorasanaiselle tyypille suorat sanat, vaan ottaa sitä rakkaudellisesti halaukseen ja sanoa, että sä oot kyllä mahtava tyyppi, kun sä puhut noin suoraan ja sitten samanaikaisesti, niin olisihan se ihana joskus kuulla, jos sä puhuisit jollain toisellakin tavalla. Täällä hei tuli nyt tällainen kysymys. Ehkä tulkitsenko, että olisi miespuoliselta henkilöltä? Tämä on vähän hauska. Miten selvitä kahvihuoneessa, kun ei jaksa sitä kälättävää akkalaumaa eikä tunnu yhtään omalta olla siellä? Niin, voihan toi silti olla nainenkin, joka ton on sanonut. Kyllähän monet naisetkin kokee että on akkalauma, niin. Eikä tunnu yhtään. Niin, niin. Ei tunnu omalta olla. Mitä sä sanoisit tähän? Mä mietin sitä aikaisemmin, kun puhuttiin, että ihmiset on erilaisia. Niin. Että jotkut oikeasti tarvitsisi niillä tauoilla sitä, että saisi vaan olla rauhassa ja pikkusen hengähtää ja parhaiten palautuu yksinänsä. Ja toiset kaipaa taas sitä sosiaalisuutta, että vähän tämä ekstroversio ja introversio. Ja pelkästään tämä voi tehdä sen kokemuksen, että noi tuolla kalkattaa hirveästi ja mä haluaisin vaan olla rauhassa ja se tuntuu tunkeutuvalta. Mutta sitten tietysti tässä voisi olla, että akkalauma onkin tässä
joukko ihmisiä, jotka jotenkin on negatiivisia vaikkapa tai jotenkin arvostelevia, muita arvostelevia. Mutta sitten mä kuulen tuossa myöskin ulkopuolisuutta. Et mietin, että joskus se voi olla sit sitä, että on ulkopuolisuutta, ulkopuolisuuden kokemusta sen takia, että ei itse vaikka ole niin nopea puhumaan tai ulkopuolisuutta sen takia, että itsellä ei ole tarve puhua siitä. Tai on eri sukupuolta, niin kuin se mun ensimmäinen arvo. Niin, se voi olla sitäkin. Mutta sitten se voi olla myöskin sitäkin, että se voi olla tarvetta liittyä ja joskus voisikin niin kuin miettiä sitä, että miten siihen voisi liittyä, että voisiko siinä ilmaista, että hei, että sanoa sille porukalle, että hei, joskus kun mä tuun tähän huoneeseen, niin mä huomaan, että mä tunnen ulkopuolisuutta, koska mä en jotenkin niin kuin löydä tapaa liittyä tuohon teidän keskusteluun. Niin sitten voisiko siitä tulla niin kuin hyvä keskustelu, että tavallaan sä ilmaiset jotain, mutta myöskin, että mikä on se sun oma tarve, että onko se, että mulla on tarve liittyä siihen keskusteluun vai onko se, että hei, että mä huomaan, että mulla olisi joskus tarve siihen, että me oltaisiin keskenämme ihan vaan hiljaa. Että mä huomaan, että mä kaipaan hiljaisuutta ja aina kun mä tuun tänne kahvihuoneeseen, niin täällä on hirveä hälinä ja huomaan jotenkin, että mun on vaikea rentoutua tässä. Että jotenkin, että sä avaat jotakin itsestäsi, niin se ainakin voisi herättää keskustelua sen sijaan, että aina vaan ihmettelee sit sitä akkalaumaa. Niin, ja mä mietin ihan THL-sivuilta myös yksi päivä. Katoin matskuja, missä oli tällaisia avoimien tilojen sääntöjä, että miten siellä toimitaan. Että tässä kylläkin todella on myös sitä, että miten missäkin tiloissa ollaan. Nimenomaan. Ja mikä on se rentoutumisen ja rauhoittumisen paikka. Että jos on esimerkiksi hyvin tiivistahtinen työ ja sitten se on vaan se kahvihuone, missä voisi oikeasti rentoutua. Niin kyllä mä voin kuvitella, että mullakin voisi kyllä mennä vähän niin kuin yli hilseä ja mäkin kaipaisin sitä rentoutumista. Onko niin, että pitäisi olla sitten, että 30 minuuttia kalatusta ja 15 minuuttia vähiten sitä hiljaista aikaa? Että onko nämä sitten niitä yhteisiä pelisääntöjä? Niin. Ja, mutta olennaistahan on se, että noista tiloista on käyty keskustelua ja niistä on jotkut tietyt pelisäännöt. Ja tietysti sitten, jos on tarve olla yksin, niin ainahan voi lähteä myös vaikka ulos kävelemään. Mutta tietysti tilat on hyvin erilaisia. Nyt on helppo sanoa, että aina voi lähteä ulos kävelemään. Ehkä ei voi. Joka paikassa ei ehkä voi. Hei, nyt tuli paha. Tämä vielä pitää ottaa. Puhumattomuus ja selän takana puhuminen tiimissä. Mikä neuvoksi? Se on ensinnäkin erittäin ikävää. Selän takana puhuminen on ikävä tapa. Uskon, että me kaikki siihen välillä sorrutaan, välillä enemmän ja välillä vähemmän. Se on ikävä tapa. Se on ensinnäkin hyvä niin kuin. Se on epäreilua. Se on epäreilua. Ja ehkä sellainen, että kun me kuullaan toistemme ja itsemme puhumaan selän takana, niin kysyy sitä, että mä kuulin jostakin tämmöisestä amerikkalaisesta organisaatiosta, jossa oli semmoinen pelisääntö, että kun ihminen kuuli toisen ihmisen puhuvan jostakin henkilöstä selän takana, niin toisen ihmisen piti aina sanoa, että mitä tämä henkilö sanoi, kun sä otit tämän asian hänen kanssa puheeksi. Ja se on mun mielestä niin kuin hyvä pelisääntö, että palauttaa sitä keskustelua siihen. Joo. Ja samanaikaisesti tietysti, että jos asia on itsellekin vielä muotoutumaton ja epämääräinen tunne ja ei tiedä mistä on kyse, niin ehkä se on ihan ok, kun se tapahtuu joskus. Mutta jos se on tapa ja se on tällainen, tapa. Niin silloin se on todella sellainen asia, mikä pitäisi fiksata. Niin. Se on niin kuin rikkaruoho, mikä pitää kitkeä pois. Mutta se, että hyvän puhuminen selän takana, niin sehän on sallittua. Se on sallittua. Niin. Mutta näistä puhutaan tämmöisestä niin kuin varjokulttuurista, että onko niin, kuin niin sanotusti varjotiimejä ja epävirallisia, että joillakin työpaikoilla on näitä kaiken maailman WhatsApp-kanavia, missä sitten jauhetaan kaikkea skeidaa. Niin kyllä se yksi tapa ensinnäkin yksilölle tietysti itse on, että sanoutuu itse irti siitä. Ja sitten sitä voi ehkä niin kuin sanoa palautetta, että huomaan, että meillä on tämmöistä kulttuuria, että me puhutaan selän takana, mutta että onko tämä meidän hyödyllistä ja mitä tämä palvelee ja onko tämä reilua. Ehkä just näin, että
että itse voi sanoutua irti omalla toiminnallaan. Sitten voi yrittää tuoda sitä keskusteluun. Mm. Ja tietysti se ikävä, että joskus on parhaimmillaan on mahdollisuus ehkä myös miettiä, että onko tämä mulle silloin se työpaikka. Mm. Mutta ehkä tämä ei ole aina ihan realistista, vaan ehkä se on silloin, että aidosti joudun nieleskelemään tätä ja elää tämän kanssa ja huomaan, että täällä ei mikään liiku. Mm. Mutta mikään ei muutu, jollei yksilöt tai joku lähde muuttamaan. Ja yleensähän ihmiset haluaa olla hyviä ja toimia hyvin. Kyllä. Kyllä mä uskon hyvyyteen ja mä uskon siihen, että meillä on suurimmalla osalla meistä on hyvät alkuperäiset tarkoitukset. Ja se hyvän tahtoisuus on aina hyvä idea, että me itse ikään kuin viestitään sitä hyvän tahtoisuutta, mutta myöskin se, että me uskotaan toistemme hyvän tahtoisuuteen. Ja silloin, kun me lopetetaan siihen uskominen, niin silloinhan me ollaan vähän niin kuin kyynistymisen tiellä. Kyllä. Kiitos Ilona, ihanan viisaista ajatuksista. Tuli kyllä niin kuin apteekin hyllyltä. Että mä ihmettän, että kuinka sun päähän mahtuu näin monia viisaita ajatuksia. Kiitos, oli ihania kysymyksiä ja inspiroivaa sun kanssa keskustella monipuolisesti näistä ilmiöistä, jotka on tavallaan samanaikaisesti kauhean yksinkertaisia, mutta sitten samanaikaisesti kauhean monimutkaisia. Ja näitä on aina kiva tutkia. Näitä oli kiva sun kanssa tässä tutkia. Oli, ja meillä jäi valitettavasti vielä kysymyksiä johtajuudesta ja ryhmädynaamista ilmiöistä. Niihin me ei tällä kertaa päästy, mutta nämä oli niin herkullisia aiheita, jotka kertoi sitä, miten minä itse ja miten kollegana ja tiiminä, mitä kaikkea siellä on menossa. Mutta mahtavaa, kun sä olit meidän kanssa seuraamassa tätä live-striimiä. Jos joku asia lähti mietityttämään ja puhututtamaan omaa mieltä, niin muistathan, että WithHealthissa meillä on niin työelämän asiantuntijapsykologeja kuin näitä terapeuttisia kanssakulkijoita. Tervetuloa ensi kerralla meidän mukana sit seuraamaan Ferdinand Karoff psykoterapeutin kanssa – siitä, mitä kriisistä ja arjen selviämisestä tiedetään. Tietysti taas teidän kysymysten avulla. Toivottavasti viihdyit jakson parissa. Seuraa meitä Instagramissa with.healthy ja voit saada seuraavassa jaksossa psykoterapeuttien vastauksen juuri sinun kysymykseesi. Ja jos kaipaat tukea mielensolmujen availuun, tutustu meidän terapiapalveluihin osoitteessa with.healthy.fi. Meidän kokeneet terapeuttimme auttavat sinua Helsingistä Ouluun asti.